Miten meni? Jorma pääsi sisälle. Ukko ei ollut oikein vittu. Ja että sillä on pitkä, pitkä musta kassi mukana. It's not always easy to make movies. But it's fun. Same Eyes Production presents. Tulee yksi hyvä keikka. Helppo ja riskitön. Lähe kuskiksi. Produced by Jesse Tervolin. Sä et ole oikein nyt tainnut sisäistää automyynnin olennaisuutta. Sami Malmberg Movie. Minkähän näköistä henkilöä me odotamme? Sano, että sillä on pitkät tummat hiukset. Fast Paced Crime Comedy. Mitä helvettiä? Including rugged villains and beautiful ladies.